Tervetuloa Torpanpihan multa-asemalle. Olemme valmistaneet puhdasta ja laadukasta multaa jo 25 vuoden ajan. Meiltä saat mullat, katteet ja kiviainekset helposti ja vaivattomasti lastattuna omaan peräkärryysi. Meiltä voi tuotteita tulla noutamaan omalla kärryllä tai tilata tuotteita suoraan kotiin verkkokaupastamme. Lisätietoa osoitteesta torpanpiha.fi. Moi, olen Joonas Pennanen. Olemme Torpanpihan uudella multa-asemalla Hakkilassa Vantaalla. Valmistamme täällä kasvualustoja. Haluamme valmistaa niitä mahdollisimman pienellä hiilijalanjäljellä. Me Torpanpihalla aloitimme tutkimaan kasvualustojemme hiilidioksidipäästöjä vuonna 2023. 2024 keväällä saimme tutkimustulokset, jotka olivat erinomaiset. Meidän tuotteillamme on pienempi hiilijalanjälki verrattuna vastaaviin kasvualustoihin markkinoilla. Tutkimus antoi meille konkreettisia työkaluja, miten lähteä pienentämään hiilijalanjälkeämme entisestään. Tänä vuonna otettiin isoja askelia. Käyttöön tuli sähköinen seula Metson ST3.8e, joka on toiminut loistavasti. Lisäksi siirryttiin käyttämään HVO-dieseliä ja kaasurekkaa kuljetuksissa. Päästöt ovat pienentyneet merkittävästi. Hiilijalanjälkeen voi vaikuttaa monella tavalla. Sähköseulan käyttöönotto oli hyvä alku. Ja nyt ollaan testattu myös sähköistä pyöräkuormaa ja Volvon L120e-mallia. Tällä viikolla on kokeiltu Volvon pyöräkuormaa ja 120 sähkökonetta. Ekat käyttökokemukset on ollut hyviä. On perehdytty tuohon nyt, miten voitaisiin hyödyntää sähkökonetta tuossa meidän mullanjalostuksessa, mikä nyt jo toimii muuten sähköllä. Ja saatu hyvää kokemusta. Kone on ollut miellyttävää ajaa. Voima on hyvin hiljainen perus tuommoiseen dieselivehkeeseen verrattuna. Yllättävän hyvä ja mukava yllätys ollut meille. Torpanpihalla kaikki tuotantoprosesseista raaka-aineisiin on markkinoiden laadukkainta. Nyt tähän rinnalle on noussut tärkeänä työnä päästöjen vähentäminen. Tulevaisuudessakin Torpanpiha haluaa pitää korkeat standardit kasvualustojen valmistuksessa. Tavoitteemme on selkeä. Vähemmän päästöjä, enemmän kasvua. Tiesitkö, että mullallakin on omat reseptit? Ja meillä Torpanpihalla reseptiikka otetaan todella tosissaan. Meidän resepti on meidän resepti, kehitetty 25 vuoden kokemuksella, eikä keneltäkään muulta löydy samanlaista. Jos haluat varmuudella tutkitusti puhdasta ja laadukasta multaa, tiedät mistä hakea. Suurempi määrä kasva-alustaa kerralla, vaikkapa taloyhtiön pihalle. Tiesitkö, että toimitamme multaa, katteita ja kiviaineksia suursäkeissä? Nämä ovat todella käteviä, kun tarvitaan suurempi määrä kerralla esimerkiksi taloyhtiön pihanhoitoon tai vaikka kimppatilauksena siirtolapuutarhaan. Kimppatilauksella voimme tuoda useammalle ihmiselle samaan lokaatioon toimitukset, jolloin sinä ja muut viherpeukalot säästätte aikaa, vaivaa ja rahaa. Suursäkit ovat myös todella käteviä siitä, että piha jää siistiksi. Toimme esimerkiksi tänne taloyhtiölle multaa sekä katetta ja kaikki saivat mitä tarvitsivat oman puutarhansa ylläpitoon yhdellä toimituksella. Tilaa Torpanpihan tuotteita helposti verkkokaupastamme tai soittamalla